judge me now, you cross the line. Your words I despise, you worst of your kind. I thought I've seen you, but you were too. Iskelmä tähtiä ja tähti iskelmiä ohjelmaan toivotellaan tervetulleeksi kaikki kuuntelijat oikein lämpimästi mukaan, mutta heti tässä alkuun sanon, että nyt emme ole perinteisen iskelmämusiikin puolella, mutta olen teille, ystävät hyvät, sanonut varmasti monta kertaa, että tämän nimikkeen alla meillä on musiikkipuoli niin laidasta laitaan monenlaista, että uskonpa, ja tiedän, että varmasti jokaiselle jotakin. Ja hyvin paljon myös olette aina toivoneet, ja nimenomaan juuri sitä, että se monipuolisuus on meidän ohjelmissamme. Tänään me olemme, no lyhyesti voin sanoa, että sinne rockmusiikin puolelle mennään, ja siellä pysytellään. Mutta enemmän sitten nämä taiteilijavieraat kertovat varmasti meidän musiikkipuolestamme, mitä tänään saatte kuulla. Täällä studiossa Liisa Hellevi, Erkki Rantanen ja meidän taiteilijavieraat. Tänään olen saanut tänne kaksi taiteilijavierasta. Olen saanut sitten bändin rumpalin ja basistin. Ja rumpali on sitten Kimmo Puhakka ja basisti on Jussi Kivioja. Joten ei muuta kuin Kimmo ja Jussi, oikein lämpimästi tervetuloa ohjelmaan mukaan. Kiitos. Kiitos. Heti alkubiisistä kertokaapa, mikä oli. Meillä on äänite 2016 valmistunut, ilmestynyt. 6 laulua on täällä ja bändin laulusolisti ja kitaristi Jussi Pajunpää on sitten tehnyt nämä sävellykset kuin myös sanoituksetkin, mutta onpahan yhdessä mukana sitten meidän basisti täältä Jussi Kivioja. Mutta minä en kerro näistä, vaan pojat vähän kertoilee nyt sitten näistä alkubiisistä. Kerropa, mitä saatiin kuulla. Sieltä Jussi on sen näköinen, että tulisinko kertomaan? Tulisinko kertomaan, niin. Joo siis. Seen It All, levy avausbiisi. Taisi olla, eikä ollutkin Kimmo näin, että ihan ensimmäisiä, jos ei ensimmäinen biisi, mitä me ruvettiin yhdessä silloin vuosi sitten suurin piirtein soittelee. Kyllä näin on, joo. Että niin. Siinä oli Jussi tehnyt, siis Kaima mies Pajunpää, jo niin kuin edellisvuonna sillä niin kuin vähän erinäköiseksi. Ja sitten muokattiin Kimmon tulon mukaantulon myötä sen heroisin näköiseksi, mikä se nyt oli. Ja omasta mielestä se on aika jytky kyllä ja hyvä levy aloitusbiisi. Kyllä vaan. Ja Kokkolasta pojat, tai Kimmo on ihan syntyjäänkin Kokkolasta, mutta Jussi on sitten Kaustisen poikia, mutta sanoit, että Kokkolassa jo asunut kauan. Kauan, mutta ei niin kovin kauan, kun nuoria kuitenkin vielä olette, niin en tiedä sitten, no sanotaanko, että ainakin muutamia vuosia siellä. Mutta jos kuitenkin Kimmo ja Jussi mennään, puhutaan tästä äänitteestä, toki puhutaan varmaan kuin myös sitten näihin biiseihin, mitä saatte kuulla, mutta mennään kuitenkin niin paljon kuitenkin vielä taaksepäin, että vaikka nyt ensin tämä rumpali Kimmo siihen, että Kokkolassa kun olet syntynyt, niin miten se musiikillinen taival on lähtenyt? Millä tavalla Kimmosta on tullut rumpali? Kyllähän se ihan silloin pikkujunnuna niin kattilan kansia rupesi hakkaamaan kotona ja sitä en osaa sanoa, että mikä siihen alun perin johti, kun mun perheessä niin ei ole minkäänlaista tämmöistä musiikillista taustaa niin kuin vanhempien puolella. Niin. En osaa tuohon vastata oikein, että mikä sai mulla semmoisen kipinä aikaan, mutta niitä kattilan kansia aikani hakkasin sitten ja kasvoin niiden kanssa. Ja sitten kun menin kouluun, niin hain ja pääsin musiikkiluokalle. Ja kävin siinä sitten ala- ja yläasteen tämmöistä musiikkiluokkaa, jossa sitten soittimeksi valitsin
rummut ja kävin sitten sen musiikkiluokan ohella myös konservatoriota siihen aikaan, millä nimellä se mahtaa nykyään olla. Se on joku eri nimi, mutta kuitenkin siellä sitten käytiin aina iltapäivällä näitä rumpuopintoja ottamassa. Ja kyllä. Siitä se sitten lähti pikkuhiljaa ja siinä sitten kotona reenailin niitä opettajan antamia oppeja ja pikkuhiljaa sitten rupesi löytyä näitä muita soittokavereita, joista sitten lähti tämä niin kuin bändi touhu sitten pikkuhiljaa käyntiin lapsena. Minkä ikäisenä sitten sait jo ne omat rummut, että ne vaihtui ja kattilan kannet sitten ja ne oikeisiin rumpuihin? Olisinkohan mä ollut 6 vuotta, 7 vuotta, jos en mä nyt kauhean väärin niin, muista. Kuitenkin niin nuorena sitten jo. No joo, kyllä, että sen verran. No niin, ja sieltä lähtien olet soittanut ja työ jatkuu. No kyllä mä siinä soittelin sitten vähän toiselle 10:lle joo, aika aktiivisesti, mutta sitten tuossa aikuisian kynnyksellä sitten, kun tuli näitä perheen perustamishommia ja muita, niin tämä musiikki jäi oikeastaan ihan kokonaan. Niin, että se jäi sitten ihan. Ja mulla oli sitten 20 vuotta, että ei ollut ollenkaan. Muuta kuin musiikin kuuntelu, mutta ei soittaminen ollenkaan. Ja mulla oli aina takaraivossa kuitenkin se kipinä, että vielä olisi kiva kuitenkin soittaa oikein bändissä. Niin. Ja sitten mä sain semmoisen aha-elämyksen kerran ja rupesin sitten kyseleen näitä mun vanhoja soittokavereita sitten kasaan ja sain heidät sitten koottua läjää ja ruvettiin reenailemaan coveribiisejä ja sillä tiellä mä nyt taas sitten on, että siitä lähti taas se niin sanottu uusi reenaaminen sitten liikkeelle, No se kuivu sitten kuitenkin kasaan se kavereiden ympärillä ollut bänditouhu ja sitten tuli tämä nykyinen Heroes Don't Ask Why juttu tähän mulle ja sitä mä tässä nyt elän sitten. Että. No niin ja sen kanssa nyt mennäänkin sitten sellaiset reippaasti 20-30 vuotta eteenpäin. No katsotaan, toivotaan. Niin, toivotaan. Ollaan positiivisella mielellä. Totta kai, toivotaan näin. Ja jatketaan, otetaan vähän väliä musiikkia ja hengähdetään sen verran ja sitten otetaan taas vaikka tämä Jussi tähän kertomaan omia. Mutta Jussi voi kertoa, että millä biisillä mennään eteenpäin. Joo, kakkosena tulee bändin nimikkobiisi Heroes. Se on kans näitä ihan ensimmäisiä ralleja, mitä ruvettiin reenaamaan. Siihen on, muistan, kun herra Pajunpää tätä rupesi tekemään niin tosissaan kunnolla, niin ei siinä kauaa mennyt, kun oli riffit kasassa ja sanat kohillaan ja sillä viisi, että sotaisa on meininki, taistelu on lähetty. I'm hearing the no man's voice.
Iskelmä tähti ja tähti iskelmä ohjelmassa täällä olemme, vaikka alussa jo sanoin, että nyt olemmekin rockmusiikin puolella. Mutta nimi on meillä edelleenkin tämä Iskelmä tähti ja tähti iskelmiä. Ja täällä taiteilijavieraat Kimmo Puhakka ja Jussi Kivioja, ja nyt vähän saatiinkin jo Kimolta kuulla, että miten se rumpalin soitto on lähtenyt. Ja tavainomaistahan se oli, että ne melkein poikkeuksetta kaikki nämä rumpalit, jotka ovat täällä olleet, niin kyllä se on niistä kattilan kansista kyllä lähtenyt, ja niin se on lähtenyt Kimmollakin. Mutta hyvin nuorena kyllä, en muista, että täällä olisi muita ollut näin nuoria rumpaleita, että jo melkein 6-vuotiaana saanut sitten oikeat rummut. Ja työ jatkuu niin kuin kuulitte, ja nyt sitten Jussi Kivioja on Kaustisella syntynyt, mutta niin kuin sanoin, että Kokkolassa on jo nyt sitten asunut. Kuinka pienestä tai mikä soitin on Jussilla sitten ollut? Ei varmasti ehkä, ei se bassonsoitolla ole alkanut. No ei ole bassonsoitolla alkanut. Basso on itse asiassa tullut varmaan niin kuin viimeisenä niin, messiin mukaan. Vaan mikä että sitten tuli ensimmäisenä? No Kaustiselta kun on, niin siellä nyt luonnollisesti viulu on ollut ensimmäinen soitin, mikä niin lapsena ja nuorena oli käsissä. Kuinka nuorena? Oliko jo 6-vuotiaana? Varmaankin, olisikohan se ollut siinä 6-vuotiaan hujakoilla. No niin. Järvelän Maunon näppäriporukoissa aloiteltiin silloin soittojuttuja. No niin. Sitten se tuossa vaihtui jossain vaiheessa kitaran soittoon ihan aikuisiällä. Siinä rupesi opettelemaan sitä ja kavereiden kanssa coveribiisejä reenikämpillä soiteltiin. Ja sitten huomasin, että tämähän on tylsää, kun meitä on niin monta kitaristia, että mäpä rupian basistiksi. Ja sitten mä hommasin basso itselleni ja sillä tiellä ollaan. Että niin. Eli työ jatkuu sullakin. Joo, enkä ole katunut päivääkään soitin valintaa, että se oli ihan meikäläisen juttu. No niin. Miten sinulla se viulunsoitto tai yleensä musikaalisuus, onko sinulla niin, että on myös, tai voi olla myöskin vanhemmat, oletko perinnyt niin sanotusti vanhemmilta tai suvulta? Niin. Ei, mä en tiedä, ei ole sillä tavalla, vanhemmat ei ole soittanut mitään, mutta niin velipoja ja sisko on soitellut kyllä kans. Että jaha. Velipoikahan siinä nyt on ollut priimusmoottorina tähän rokkipuolelle, että se mitä isoveli eellä, niin pikkuveli perässä. No niin, totta kai. Onko se viulu sentään sinulla vielä? On se siellä seinällä, mutta ei ole kyllä tullut soiteltua pitkiä aikoja. No niin, mutta kyllä se taito varmasti vielä on siinäkin. Kyllä sieltä perinteisiä Kaustisen biisejä varmaan siellä käytiimestä vielä niin löytyy. Ajattelepa nyt teidän tähän orkesteriin, niin Kimmo vähän tässä huvittaa, että josko nyt sitten tähän bändiin Jussi tuleekin seuraavalla kerralla viulun kanssa, niin mitähän siitä tulisi? No. En tiedä. Tuossa mä kitaristisankarithan on näistä tämmöistä jatsikuvioistakin joskus heittänyt, että en tiedä. Aika näyttää, mitä tuleman pitää, että ei niin tietysti mitään pois voi sulukia, mutta
Itsehän mä oon ollut kyllä aika lailla sillä, että jyrkkä ei jousille. Niin, niitä käyttää niin, niin moni rockibändi sun muu tällä hetkellä. Että niinpä. Niin, se vähän sillä tavalla niin kuin rockirokkina minun mielestä tällä hetkellä. Niinpä. Ja soitellaan kansanmusiikkia sitten omalla ajalla. Omalla ajalla, niin kyllä. No itse asiassa joskus johonkin biisiaihoihin heitetty ideana, että tähän voisi laittaa vähän jotain jousta ja tämmöistä näin, niin heti tullut, ei. Niin, itse tässä ajattelen, että kun aina vähän haetaan sellaista kuitenkin ehkä jotain poikkeavaa toisista tai erilaisuutta, niin ajattelin siihen, että voisi olla kuitenkin sellaista vähän erilaisuutta, kun Jussi ottaisi viulun siihen jonnekin matkaan, mutta ehkä se saattaa olla, että ei suljeta sitä kokonaan pois, mutta ehkä se tulee sitten jossain vaiheessa sitten siihen kohtaan, kun se sopii. Niin, kyllä. Joo, kyllä me yleensä vähän niin kuin biisien ehoilla kuitenkin mennään, että mikä sopii ja mikä ei, mutta että ei voisi mitään asioita sulkea ennalta pois, että niin, kyllä. Ja se, jos äänitteitä puhutaan, niin on myöskin. Äänitteillä olette aikaisemminkin, ettei puhuta nyt tästä äänitteestä, vaan sinä siellä viulunsoitolla, Jussi, siellä, joo, silloin, siellä olet. Silloin pikkupoikana niin parilla ollut mukana soittamassa. Että kyllä. Ja Kimmo on ollut sitten mukana myöskin äänitteillä. Joo, on. Jo aikaisemmin. On joo. Ei siis semmoisia, että minkään bändin kanssa tehnyt niin kuin kokonaan omaa, vaan niin semmoisella kokoelmalevyillä, missä on muitakin. Niinpä. Bändejä sitten ollut. Joo. Että tuommoisia paikallisia bändejä, niin semmoisella kyllä on ollut mukana. Mutta niitä ei ole nyt, jos teiltä kuuntelijat tulee sellaisia kyselyjä, että saako niitä äänitteitä, niin niitä ei ainakaan siellä kaupan hyllyillä ole myynnissä, mutta ehkä jostain niitä saa. Ehkä jostain divaareista niin voi löytyä. Mm, jostain voi löytyä. Kyllä. Mutta nyt on täällä poikien levy. Tätä saa. Tämä on nyt tämä äänite myynnissä. Eli sieltä, hyvät kuuntelijat, vaan ottakaapa poikien yhteyttä. Ja tätä äänitettä kyllä nyt poikien kautta varmasti saa. Vai mitä kautta? Teidän kautta ne varmasti. Meidän kautta. Ja mutta me taas hengähdetään musiikin merkeissä. Ja kerro vaikka Jussi sieltä, että mitä saamme nyt kuulla. Tämä biisi, tämä Time Runs Outti, niin se lähti sanotusajatus semmoisesta lauseesta. Sanoin liian myöhään, että älä mee. Ja siitähän se Jussi ajatteli, että nyt tehdäänkin semmoinen ralli, että lähtee pussihousut jalasta, jos jollain on keikalla semmoiset. Että pistetään kunnon rytke päälle ja kyllähän siinä aika lailla semmoinen meininki on.
taiteilijavieraat Kimmo Puhakka ja Jussi Kivioja ja Iskelmä tähti ja tähti Iskelmiä ohjelmassa, vaikka musiikkipuoli on rockmusiikin puolelta, mutta ei se haittaa, vaikka minä tässä nyt toistan tätä nimiä. Kuitenkin monipuolisessa musiikissa aina olemme tässä ohjelmassa ja siellä oikeastaan vaikka Jussi, kerro ennen kuin taas puhutaan, niin äsken kuulusta biisistä, kerro vähän se vielä, mitä kuultiin. Paralyzed, erittäin onnistunut kasarihenkinen rockibiisi traagisella tarinalla ja erittäin loistavalla soololla. Suosittelen kaikkia kuuntelemaan sitä, kuinka Pajunpään kitara valittaa. Niinpä, ja kyllä siellä varmaan jo kuuntelittekin ja saatte kuulla kyllä näitä vielä tältä äänitteeltä vielä useammankin kerran. Siellä toivekonserttiin kyllä laitamme näitä biisejä soimaan vielä monta kertaa, mutta tässä Jussi jäi sanomatta, kun varmaan tuossa alussa sanoin, että sävellykset ja sanoitukset ovat tämä toisen Jussin, eli Jussi Pajunpään, mutta myös sinä olit tässä edellisessä laulussa mukana sanoittajana. Joo, siinä itsellä on tapana kerätä ylös, jos tulee ajatuksia ja lausahuksia ja pätkiä. Itsellä ne tulee yleensä suomen kielellä ja näin poispäin. Ja sitten mä niitä aina Jussille heittelen, että miltäs kuulostaisi tämmöinen pätkä ja tulisiko tästä biisiä. Ja siitä sitten Jussi omassa neroudessaan miettii sitä, että joo, kuulostaa hyvältä ja sitten sitä ruvetaan tekemään siitä. Sillä tavalla nyt on tehty näitä uusia biisejä, kyllä mitä on tulossa vielä sitten keikkamatskuksi. Kyllä, mutta suomen kielellä te ette esitä keikoilla, ettekä myöskään äänitteillä, että kyllä se sitten, se suomen kieli ei tule esille näissä. Ei tule sillä tavalla, että kun on ajateltu, että tehdään englannin kielellä biisejä ja tehdään niin kuin ison maailman meiningillä, että niin, englanniksi kyllä nämä biisit tällä bändillä ja tässä hetkessä, mutta itsehän tykkään paljon suomenkielisestä musiikista ja lyriikasta, että siinä ei sillä tavalla ole sitä mitään vastaan. No niin, mutta nyt hei, mennään tähän teidän tämänhetkisen bändiin. Millä tavalla, miten tämä bändi on syntynyt? Millä tavalla, kuka on siinä ollut sitten, kuka on ensin lähtenyt puhumaan, että nyt mennään yhteen tai millä tavalla? No, tästä menee kunnia sen nimiselle kaverille. Käytetään hänestä lempinimeä Pooki, tämä alkubändin alullepanija, joka oli rumpalina meillä siinä aluksi. Hän Jussille laittoi ehdotuksen, että ruvetaanko tekemään kunnon rockia, että lähtee tukka päästä. Niin. Ja Jussi asiasta innostui ja sitten työpaikalla kahvikupin ääressä, kun me ollaan Jussin kanssa samassa työpaikassa, se kysyi multa, että haluatko lähteä soittamaan bändiin? Mä sitten sanoin Jussille, että joo, voin mä lähteä, mutta en mä tiedä, osaanko mä soittaa. Ja sitten siitä se lähti ja sitten Jussi hommasi serkkupoikansa matskun siihen toiseksi kitaristiksi. Ja siitä niin kuin lähti. Siihenä oli siinä vaiheessa vielä tämmöistä niin kuin huutolaulusysteemiä, että siinä oli Jortsu yhtenä kaverina. Mutta sitten Pooki totesi, että ei taidakaan olla ihan hänen juttunsa ja samalla huutolaulut unohdettiin ja mentiin vähän tämmöisen niin kuin melodisempaan lauluun ja sitten me oltiin ilman rumpalia ja mietittiin, että mitä tehdään ja sitten muusikoiden netissä oli Kimmolla ilmoitus, että rumpali hakee bändiä ja sitten me kutsuttiin Kimmo paikalle ja katsottiin, että osuuko se niihin kalavoihin vai ei ja kyllä se osui ja sitten hyvin lyhyen harkinnan jälkeen niin otettiin Kimmo messiin ja ei ole kyllä tarvinnut päivääkään katua sitä päätöstä, että hyvä kannuttaja ja asiamies mukaan. No niin. Kuka teillä nyt sitten on sellainen, sanotaanko joukonjohtaja vai onko vähän kaikki sitten? Se riippuu vähän, mikä on asia-aihe, niin se päällikköys. Mutta kai tämä tämmöinen markkinointi ja keikkahomma varmaan nyt on napsahtanut mun kontolle. Biisien teko vastuu ja päällikköys siinä asiassa on varmaan Pajun päällä. Ja Jussi on sitten tämä basisti Jussi, niin me puhutaan kenraaliksi sitten. Niin se on sitten varmaan muuten vaan semmoinen, kun
on tosi karismaattinen kaveri, niin se on muuten vaan sitten semmoinen, joka pitää lankoja käsissä, että se jos me lähdetään vähän hapuilemaan väärille raiteille, niin sieltä tulee sitten niin kuin jykevä vastalaus, että pysytäänpä nyt pojat asiassa. No niin, kyllä. Ja sitten täältä puuttuu vielä sitten tämä Matias Kaunisvesi, mikä ei ole täällä nyt vielä oikeastaan. No mainitsit kyllä, Jussi mainitsi, mutta ei ole täällä studiossa vielä, mutta varmasti Matiaksellekin kuuluu joku toimenkuva siellä sitten. Kyllä, jokaiselle kuuluu joku toimenkuva ja Matskuhan on älyttömän tämmöinen idearikas kaveri kitaran varressa, että niin näissäkin biiseissä kuin uusissakin, mitä nyt on tehty, niin se kehittelee aika hienoja riffi-ideoita semmosia, että se on idearikas kaveri, että kaikki kunnia hänelle kanssa siitä. Kyllä, ja sovitukset on kaikki, teidän koko bändi on sitten vähän osansa jokainen hoitanut tähän sovituspuoleen. Joo, kaikki ollaan sovitettu ja monta kertaa on saanut sanoa ei poikien päättömille ehdotuksille. Mutta kyllä ne vielä tottelee yllättävän hyvin, että pysyvät ruodussa, kun pitää langat tiukasti käsissä. Niin ajattele, jos sinä niitä lankoja pidät käsissä 30 vuotta eteenpäin, niin se on melkoisen pitkä taivaalla. On, mutta kun ei anna tarpeeksi siimaa pojille, niin, että ne ei pääse liian pitkälle karkuun, niin se on helpompaa. Niin, kyllä. Kyllä minä uskon, että kyllä ne siinä yhteistyössä kaikki menettää aivan hyvin. Joo, sillä tavalla, että eipä tuossa nyt isompia ollutkaan, mutta kuitenkin pitää olla sellainen kuin vähän. Ei, kyllä tämä kaikki on niin kuin tehty hyvässä hengessä ja kaikki on saanut niin kuin sanansa sanoa ja varmasti jokaisen idea näkyy jollakin lailla näissä biiseissä. Että, niin, totta kai. Tämä nyt on tällainen leikkimielistä tämä kenraalihomma, että onko? mutta kuitenkin kyllä niin kuin kaikki on saanut sanoa mielipiteeseen, kyllä se kuuluu tässä. Että. Totta kai, ja sitten kun tosissaan lähdetään keikoille ja lähdetään kiertelemään keikoille, se on totista työtä ja se on todella työtä. Kyllä siellä sitten jokainen saa kyllä varmasti ihan jokaiselle se oma osa siellä tulee ja punnitaan, ja mutta kuitenkin se yhteishenki, se täytyy olla ja se varmasti on teillä. Mutta se on todellista työtä, kun lähdetään keikoille. Se on ihan totta, että se ei ole. Se on työtä. Se on työtä. Ja joka ilta, kun ollaan keikalla, niin se pitää antaa se 110, jos ei enemmänkin, mitä omasta panokset. On paikalla 100 henkeä. Niin se on totta. Olemme heitä varten siellä. Joo. Se on kyllä hieno asia, että otatte sen siltä kannalta heti, että joskus on täällä meilläkin, niin kuin varmasti siellä kuuntelijat olette joskus huomanneetkin sellaisenkin kohdan, että joskus muusikot, laulajat ovat sitä mieltä, että minä itse sen päätän, että minkälainen minä siellä keikoilla olen ja minä itse olen se suurin, mutta jäikin huomioimatta se, että kuitenkin se yleisö on se maksava yleisö, se joka teidät sitten sinne siellä pitää työssä siellä keikkapaikoilla. Te otatte hienosti kuitenkin sen, että nöyrästi teette sen työn ja huomioittekin sen, että se yleisö on teidän esimiehenne niin sanotusti, joka kuitenkin sitten pitää teidät siellä. Se on hieno asenne ja uskon kyllä, että teille kuuntelijat voin sanoa, että tässä kun nyt olen näihin poikiin Kimmon ja Jussiin tutustunut, niin hyvin ystävällisiä ja mukavia muusikoita, että varmasti yhteistyö siellä kuuntelijoiden tai siellä keikkapaikoilla myöskin menee yhtä hienosti, niin sillä mennään vielä pitkälle. Mites me millä biisillä me mennään nyt eteenpäin, sanohan Jussi siellä taas. Biisi numero 5 levyltä, Frostbites. Biisin innoittaja oli meikäläisestä otettu kuvaa, olikohan tammikuu 2016, kun on 25 asteen pakkasessa ollut kävelemässä ulkona ja mulla on naama aivan jääpuikkoina. Niin Jussi sai siitä idean, että Frostbites on biisin nimi ja tarina on tuolta. Mennään talvisojan taisteluun Raatteentien meininkeihin ja sitä katsotaan vähän sieltä niin kuin ukrainalaisnäkökulmasta sitä, minkälainen juttu se oli se Raatteentien motiitus. Mm-hmm.
Rockmusiikin puolella olemme tänään olleet ja olemme ihan loppuun asti Iskelmätähti ja Tähti Iskelmä ohjelmassa ja olette saaneet kuulla täällä taiteilijavieraat, rumpali Kimmo Puhakka ja basisti Jussi Kivioja. Ja nyt oikeastaan pojat mennäänkin siihen, että minulla on tämä teidän CD tässä kädessäni 2016, mikä on julkaistu joulukuun 9. päivä 2016. Ja tätä kuvaa tässä katselen ensin tämä päällikansi. Täällä on kyllä sotilas. En pääse minnekään vaikka yritän sitä katsoa. Eikö olekin? Kyllä. Kuka on ideoinut tämän kaiken erikoisuuden hienon? Kyllä mä melkein otan siitä niin kuin alkuperäisideasta osittain ainakin kunnia itselleni. Jussille mä sitä silloin aikana, että miten olisi tämmöinen, että pistetään semmoinen vähän niin kuin toisen maailmansodan aikainen meininki taistelukentistä Normandian maihin nousu tyylisesti, että äijä juoksee panoslaatikon kanssa hiekkabiitsille ja siinä panoslaatikossa on meidän bändin logo, että saa semmoinen niin kuin taistelumeininki siitä esille. Niinpä, kyllä. Ja sitten täällä sisällä on levyn tässä sisällä olevassa, niin täällä on sitten nämä biisien sanat. Täällä on ihan ok. Sitten täällä levyllä itsestään, niin täällä on teidän kuvat. Täällä on sitten 4 muusikkoa. En tiedä, mistä tämä on kuvattu. Se on Kokkolassa Friisin saaressa. Portteeni Noora otti meistä promokuvia siellä ja tuo muotoutui semmoiseksi, että tuossa on semmoinen kuva, jonka vihtii laittaa levyyn kansiin. No niin, mutta sitten tämä levyn takakansi. Mitähän täällä sitten tapahtuu? Siinä on pohja idea oli se, että sotilas on mennyt niin pitkälle, että panoslaatikkokin on räjähtänyt. Että
Niinpä. Ja sieltä tulee luotien keskellä näkyy meidän biisit, että joo, on vähän niin kuin panoksia. Niin, kyllä. Ihan kyllä erikoinen, mutta hienosti kuitenkin. Mistä olet mahtanut tällaisen idean saada? Miten se on tullut sinne ajatuksiin? No itse kun on näitä, etenkin toisen maailmansodan ja näitä asioita, lukenut kirjoja siitä ja kahtonut niin ilokuvia ja kaikkea tämmöistä näin. Ja sitten niin kuin bändin nimi on Heroes Don't Ask Why, että niin kuin niin sankarit eivät kysy miksi. Ja siltä niin kuin lähti se, että eipä tuo sotilas tuossa kysele, että minkä takia hän juoksee panoslaatikon kanssa tulta päin. Niin. Niin siinä se sitten se selitys on, että miksi tällainen. Hmm. Hieno kuitenkin. No nyt pojat, minkälainen vastaanotto on nyt tältä äänitteeltä? Nyt tämä on vielä niin tuore äänite, että mitä se on saanut, mitä se on teille antanut nyt tämä äänite jo tähän mennessä? No, soittajanahan se on antanut hirveästi hyvää olon tunnetta, että onhan se aika kiva fiilis näpistellä käsissä tuotosta, joka niin kuin on oman bändin tuotos ja jossa niin kuin itse on joka biisissä jollain tavalla mukana, niin se on hieno fiilis, ei siitä pääse mihinkään. Niin, totta kai. Hyvänen aika, se on kyllä hieno asia. Ja sitten teidän bändistä, näistä lauluista ja äänitteistä, niin varmasti voi ja löytyy tietoa ja löytyy kaikkea mahdollista. Ja teidän myöskin varmasti keikoilta ja kaikilta, niin nyt löytyy tuolta netin kautta saa sitten, ainakin on YouTubessa on ja onko missä teitä Facebookissa on ja missä muussa. Instagramin sivutkin meillä on ja kaikista joo näistä löytyy info, niin niitä päivitellään aina kun keritään, eli päivittäin. Kyllä. Kuka teillä hoitaa keikkatarjoukset sitten vai tuleeko sekin ihan sitten, sieltä netin kautta löytyy nekin vai miten sitten? Levyissä lukee, että Kimmo on meidän keikkamanageri, että Kimmo on vaan yhteys. Sitten. Kaikki keikkajärjestäjät, niin Kimmo päivystää 24/7 puhelinta, että aina valmis. No niin. Minkälaisille keikoille sitten? No varmasti sellaista. No mitä se on? Siellä nyt meitä kuuntelee hirveän paljon ihmisiä, kuuntelijoita, tanssijärjestäjiä ja kaikkia. Niin minne te toivotte itse, että teitä otetaan sitten? Minkälaisiin tilaisuuksiin? Tietysti varmaan jokaisen rockibändin toivehan olisi päästä johonkin isoille rockifestareille. Että niin. Niin se varmaan meilläkin on semmoinen toive, että me jonain päivänä oltaisiin semmoisella, mutta tuo on vähän semmoinen homma, että aina tapauskohtaisesti pitää katsoa, jos joku on kiinnostunut meitä tilaan keikalle, niin siitä käydään sitten tapauskohtaiset neuvottelut, että miten se homma menee. Mutta niin. Mutta kyllä keikka on aina keikka ja kyllä me ollaan kiinnostuttu keikalle lähteä, että totta kai. Periaate on vähän se, että mihinkään ei sanota ei, niin ennen kuin asia on katsottu, että järjestyykö se. Niinpä. Musiikki on teillä, niin kuin sanoittekin, että ei mielellään niitä kovereita sinne oteta, jos nyt ihan joku poikkeus, mutta kuitenkin sitä omaa. Niin teillä onko niin, että Jussi nyt enimmäkseen, tämä Pajunpään Jussi, tekee tätä musiikkia, mutta teettekö muutkin vähän sinne joukkoon vai onko se niin, me että ollaan Kimmon kanssa lähinnä sovituspuolella. Matsku, tämä toinen kitaristi, niin kehittelee kans biisiaiheita ja niin sillä tavalla, että on siinä kyllä kans tekijämies. Hyvin lähtee riffit ja tämmöiset, että niin Matsku ja Jussi vastaa oikeastaan näistä biisiaiheista, jotka sitten tuo reeneihin ja ruvetaan kahtoon niistä, että mitä saadaan kasaan. No niin, ja sitten aika paljon sitä musiikkia totta kai tarvitaan sitten, kun sinne keikoille lähdetään, mutta sitten kun se keikka oikein lähtee oikein tosissaan, niin sitten se päivätyökin saa jäädä. Totta kai se saa jäädä sitten. Mennään musiikilla eteenpäin sitten silloin. No se on tietenkin totta kaihan se, että olisihan se hieno päästä kokemaan haave siitä, että, saisi soittamalla kyllä elätettyä itsensä, mutta se on haave ja siihen asti, että se haave joskus toteutuu, niin tehdään päivät töitä. Kyllä, mutta sen takia meillä on niitä haaveita jokaisella, että ne haaveet on luotu, että ne toteutettavaksi. Ja aika monet haaveet toteutuu ja
Niin minäkin täällä ja tämä äänitarkka Erkki Rantanen toivomme, että teidän tämäkin suuri haave toteutuu jossain vaiheessa. Jos ei nyt ihan vielä huomenna, niin ainakin tämän levyn myötä se toteutuu ja sitten katsotaan seuraaviin. Mutta mitä, millä on hyvä lopetella? Kerropa Jussi siellä. Viimeinen biisi, Goodbye. Sanansa mukaisesti jätetään jäähyväisiä. Jokainen voi mielessään miettiä sitä, että kelle on joskus jättänyt jäähyväisiä. Jussi on tehnyt tähän biisiin mun mielestä aivan loistavan ja moniulotteisen tekstin, että mä uskon, että siitä jokainen löytää itsellensä jonkunlaisen tarttumapinnan jostain elämänsä vaiheesta. Kyllä, mutta se ei tarkoita sitä, että niitä jäähyväisiä ei jätetä sillä tavalla, ei teille kuuntelijoille, eikä myöskään nämä pojat jätä meille, että varmasti me näissä merkeissä vielä tapaamme uudelleenkin, ja se kutsu tulee tässä sitten jo, vaikka että sitä uutta kertaa odotellessa, mutta aina pitää ensin lähteä, että sitten päästään takaisin. Ei ihan samoissa merkeissä, mutta kuitenkin tämän musiikin myötä. Joten ei jätetä lopullisesti niitä jäähyväisiä. Mutta näissä merkeissä siellä nyt, niin kuin sanoin, niin Matias Kaunisvesi puuttui täältä, joten kertokaapa Matiaksellekin terveisiä ja myös Jussille, joka ei ollut tämä Pajunpää Jussi täällä mukana. Kertokaapa myös hänelle terveisiä ja teille Kimmo Puhakka ja Jussi Kivio ja oikein kaunis ja lämmin kiitos. Kaikkea hyvää. Tosissaan musiikissa kuin muutenkin ja onnea tälle äänitteelle ja onnea matkaan sille kivikkoiselle tielle, mutta kuitenkin sellaiselle mukavalle tielle, jota olette toivoneet, niin toivotaan, että se haave toteutuu. Kaikkea hyvää teille. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia ja kiitos teille kuuntelijat, että olitte taas meidän kanssamme. Feelings forgotten, buried.